oikein hyvää perjantaita vaan kaikille. Kello on tosissaan 6:06 aamulla ja aikainen lintuhan madon nappaa ja pandemiahan kohta vissiin helpottaa. Joo, toki on vähän hankala homma. Vähän hankala ristiriitainen homma toi pandemia homma, että niinku tulos voi olla positiivinen, mutta silti ei ole mitään oireita. Se on vähän niinku käsittämätön juttu tää, että mä en oikein ymmärrä. En oikein ymmärrä tätä, että miten se tulos voi olla positiivinen ja sitten ei niinku mitään oireita tai mitään. Mun mielestä se pitäisi mennä, että jos on oireita, niin sit sulla on se. Jos sulla ei ole, niin sit me voidaan, se on niinku käsittämätön juttu, sitä mä en ymmärrä. Miten se voi olla? Miten se voi olla ja ei kumminkaan oo? Niin, no se on niinku kummallista nyt tässä hommassa. Tämähän on 10 astetta lämmintä heti aamulla. Se on viikonloppu tietysti ovella. Viikonloppu kolkuttelee ovelle. Joo. Ihan hieno kelihän nyt on, että varmaan tulee viikonlopuksi ihan hyvä sää. Työmiehet on siellä kokoontunut näköjään kahville. Mutta nehän on noin, ketkä Raksallakin on töissä, niin nehän on aloittanut jo tunti sitten varmaan. Silloin kun Paija oli joskus hakalla ja muualla, niin sehän oli silloin kun se rajavartiolaitoksen halli oli rakentamassa tuo Malmin lentokenttä. Niin, no se oli vissi ainoita kertoja, kun mä kävin ikinä, että se oli jossain työmaalla. Yleensä silloin oli se kosanderipullo ja muuta, että silloin se tietysti joskus oli pakko senkin tehdä töitä, että ja kyllä nyt teki kaikenlaisia. Mutta se oli kans vähän semmonen, että kun se oli se viina. Se viina oli aika paha juttu siinä, että sehän sotki monesti kaikki hommat, mutta joo. Sitten usein sanotaan, että jos niinku toinen vanhemmista juo tai on juoppo tai muuta, niin sitten niinku periytyy lapsille, mutta mulla se nyt ei ole ikinä ollut alkoholinkäyttö mikään ongelma. Pikemminkin se on ollut semmonen homma se alkoholi, että jos joskus on vähän napannut, niin kyllä sit on ollut väliä, ettei sitä. Kyllä sitä joskus oli nuorempaa, mutta ei se nyt mikään ongelma ollut. Ja siinä vaiheessa viimeistään kun huono oli, huono olo tai muuta tuli siitä, niin sitten tuli se herätys, että niin ahaa, ei, miksi mä juon nyt, tää on ihan tyhmää. Voisi sitä hauskaa pitää muutenkin, että ei se alkoholi, niin pieninä määrinä nautittuna se voi olla ihan hyvä. Mutta ei mitään järkyttäviä määriä, ei mitään kosanderipulloja tai muita. Tai silleen, että menee 500-600 euroa illassa, ei mitään semmoisia hommia. Mutta se oli tietysti baari. Baarikin oli aikoinaan. Sekin edes mennyt jo ajat sitten monta kymmentä vuotta sitten, mutta kyllä se hommat hoiti, mutta kyllä sekin oli semmoinen nappailija, että sekoitteli sinne kahvin mukaan sitä kosanderia aina. Sitten, mutta kyllä mä sitten aloin tajuamaan sen jossain vaiheessa, että ei se pelkkää kahvia olekaan. Että se
laittaa sieltä niinku kirkasta joukkoa. Mä ihmettelin, kun se tulee vaan kummallisempaa kuntoa koko aika, vaikka se juo kahvia. Niin. Mutta niinhän se menee, ettei se kyllä välttämättä sitä tarkoita. Jos vanhemmat juo, niin ei lapsesta niinku, ei siitä välttämättä tule sitä alkoholin mättää. Ja muutenkin kyllä mä silloin näin vähän aikaa kerkisin olemaan siinä pienenä tuossa hommassa. Niin. Näin kyllä mitä se juominen on ja sitten se riitely vielä siihen päälle. Ja sitten se viina lisäs vaan sitä hommaa ja sitä kauheeta mustasukkaisuushommaa. Faijahan epäili koko ajan, että mutsi on jossain. Tai olihan se niin, mutta se epäili, että ne jotain niinku miesten kanssa hommailee jotain koko ajan, mutta en mä usko, niinku se oli osittain faijan kuvitelmaa se. Semmonen, että se niinku kuvittelee. Se mustasukkaisuuskin, niin sehän on sairaus. Todella paha sairaus. Sitten kaikki viinan juonnit ja muut. Mutta eihän semmoisten pariskuntien pitäisi mitään lapsia edes saada, eikä tehdä. Koska ei niinku, jos siltä kantilta lähdetään, niin eihän mä niinku... Se oli normaali. Lapsuudesta kaukana, eihän paijakaan osannut mitään, sit se yksi hoiteli mua siellä juoppona, yritti hoittaa, niin eihän välillä puuttu toinen sukka jalasta, sit opettaja soitti sitten mummille ja sitten, että onks mitään sukkia tai mitään. Mitään pojalle, kun ei se ole kuin yksi sukka ja se häpeilee, se on no, totta kai. Eihän se ollut. Mutta vielä häpeällisempää oli se, että mummo joutui siihen tulemaan. Se oli vielä häpeällisempää se homma. Ja sitten tietysti ne paijan kaveritkin tietysti oli suurelta osilta, nekin oli. Niille maistui se alkomaholi ja sitten tuli, kun ne lähti liikekannalle, niin sitten kaiken maailman juttuja sitten siellä tapeltiin ja muuta. Ja se oli sellaista. Se oli vähän semmoista se homma, että mä en oikein siitä perusta mitään, mutta ei se niin automaattisesti se ei sitä tarkoita, että jos vanhemmat juo, mutta niitä geenejä on ollut siellä aikaisemmin, niin ei ne välttämättä periydy sitten. Kyllä se perintöketju katkee jossain vaiheessa. Ihan varmasti. Ei se niin kuin aina sitä merkkaa. Eikä tässä nyt ole muutakaan mennyt niin ruusuisesti aina, mutta onneksi nyt viime vuodet on ollut ihan hyviä tässä, että elämään mahtuu paljon hyvää ja paljon huonoa. Ja niistä huonon asioiden sivuvaikutukset näkyy vieläkin. Mutta se on semmoinen homma, että se on jokaisen ihmisen on löydettävä sitten se oma tie loppujen lopuksi ja jatkettava sitä omaa. Eikä sotkeuduttava muiden asioihin ja muuta. Semmoinen vainoaminen ja piinaaminen, niin sehän on todella sairasta sitten. Sehän on ihan pimeätä semmoinen homma. Semmoista ihmistä pitäisi kyllä mennä hoitoon, eikä puuttua sitten muiden, kun on sotkenut jo toisen asian, niin sitten vielä vainotaan. Se ei ole oikein hyvä homma, semmoisesta mä en pidä ollenkaan. Mutta se on elämää, mutta tämähän nyt sitten on
semmoista normaali ihmisen arkea. Se on välillä semmoista ja tämmöistä. Mutta ei mun mitään. Oikein hyvää viikonloppua nyt vaan kaikille. Ja olkaa nätisti ja syökää vaikka pizzaa ja katsokaa leffoja. Eiköhän sieltä Wallanderin ja Beckiin tuu taas viikonloppuna. Niin mä lähden tuonne kauppaan. Niin oikein hyvää viikonloppua teille kaikille ja kiitos kaikille tilaajille, ketkä on tilannut kanavaa, ketä viittii vähän katsella näitä videoita. Oikein hyvää viikonloppua vaan kaikille. Se on näihin kuviin ja tunnelmiin.